Vähän mietteitä kisasta. No, uinti, niin en mä tiedä navigoinko mä väärin vai oliko tuo reitti niin liian pitkä, mutta mä uin 300 metriä ylimääräistä ja sehän näkyy tuossa ajassakin sitten, että Okei. ehkä 10 minuuttia huonommin taisi olla kuin Barcelonassa. Sitten viimeisellä pojulla tuossa kun tuli ennen rantaan tuloa, niin joku medusa tai joku osui tähän naamaan ja sitten oikeeseen korvaan ja huulet turpas kun olisi botoksia laitettu ja sitten tää korva tuli kyllä tosi kipeästä. Naamakipu meni niin kuin nopeammin ohi, mutta sitten oli toinen puoli päästä oli pari tuntia pyörällä aika kipeä. Mutta sitten se meni ohi pikkuhiljaa. Ja pyörässä oli kyllä ihan hyvät vatit mulla, mutta ei tullut vauhtia ollenkaan, että ihan ihme juttu, että oli 4 kilometriä tunnissa, yli 4 kilometriä, 4,5 kilometriä tunnissa huonompi keskivauhti kuin Barcelonassa täällä. Vatit oli kuitenkin melkein samat. Ja vaikea päivä, hirveän kuuma. Ja maratoni karva alle 4 tuntia, että en muista koska on viimeksi noin Ironmanissa juossut maratoni. Mutta oppia eikä kaikki. Autotallista ei kannata lähteä täydelle matkalle.